Mä oon tosiaan Karoliina Auvinen, toimin Aalto-yliopistossa Smart Energy Transition -hankkeen, jota siis rahoittaa strateginen tutkimusneuvosto, niin sen vuorovaikutusjohtajana myös tutkijana ja kiitoksia. Ja on myös siis Lähienergialiitossa politiikkatyöryhmän puheenjohtajana toiminut, niin kiitoksia kutsusta moderoimaan tätä paneelia. Meillä on tässä Smart Energy Transitionin hankkeessa myös liikenne fokuksessa. Ja tässä nimenomaan katsotaan sitä, että millä tavalla siinä saadaan ensinnäkin päästöt vähenemään ja millä tavalla sitten saadaan uutta liiketoimintaa ja sitten myös tämmöisiä ihmisten liikkumistarpeisiin vastaavia uusia palveluja liikkeelle. Ja nimenomaan tämän päästöjen vähentämisen näkökulmasta niin kun meidän näkökulma on se, että tarvitaan koko liikennesektorilla tämmöinen systeeminen muutos. Jos pidetään Pariisin ilmastosopimuksesta kiinni, niin se tarkoittaa sitä, että vain siis itse asiassa alle 35 vuodessa niin päästöt pitäisi saada kokonaan alas myös liikennesektorilla. Mutta nyt aloitetaan paneelikierros sillä tavalla, että jokainen voi esitellä itsensä ja sitten kertoa, että millä tavalla oma työ liittyy tähän puhtaan ja älykkään liikenteen edistämiseen. Aloitetaan nyt tästä päästä, kun Jari on jo aikaisemmin jäänyt. Joo, päivä kaikille. Mun nimeni on Elias Pöyry. Olen ollut parikymmentä vuotta konsulttina erityisesti energia- ja uusien ratkaisuiden maailmassa. Rakentamassa uutta energiamaailmaa, uusia liikenteen palveluita ja niin edespäin. Tällä hetkellä toimin Liikennevirta Oy:ssä liiketoimintajohtajana ja me tehdään sähköautojen latauspalveluita 6 eri maassa. Mä oon myös Euroopan energiajärjestöjen Eurelectricin toimialaryhmissä Suomen edustajana näihin asioihin liittyen ja ollut esimerkiksi tässä Häkämiehen edellisen energiastrategian sparrausryhmässä aikanaan ja osallistun aktiivisesti tähän energiakeskusteluun. Sähköautot on toki lähellä sydäntä, mutta niin kuin kaikki tiedetään, niin kysymys on kokonaisuuksista ja siitä, että miten me kehitetään kokonaistaloudellisesti parasta mahdollista järjestelmää Suomeen. Joo, päivää vaan kaikille. Mun nimi on Mika Perivirta ja työskentelen joukkoliikennepäällikkönä Tampereen kaupungilla. Ja mun tehtäväni on vetää meidän Tampereen kaupungin joukkoliikenteen tilaa ja yksikköä. Ja taas tämä meidän yksikön tehtävä on sitten tilata ja järjestää joukkoliikennepalvelut Tampereen kaupungin seudulle. Eli me toimitaan aika paikallisesti. Nyt sitten tämän asetetun kysymyksen kannalta, että miten työskentelen sitten puhtaan ja älykkään liikenteen parissa, niin siinä on oikeastaan kaksi näkökulmaa. Et toinen on se, että kun järjestämme mahdollisimman laadukkaat joukkoliikennepalvelut täällä kaupunkiseudulla, niin silloin ihmiset pystyvät tekemään niitä viisaita valintoja ja siirtyy joukkoliikenteen käyttöön. Se on sitten tietysti pois vaikkapa sieltä yksityisautoilulta. Ja sitten tietysti, niin jos vähän hifistellään, niin on sitten myös tämä välinepuoli, eli minkälainen se itse joukkoliikenneväline on, että kuinka älykäs ja päästötön se on. Ja molempia näitä viedään eteenpäin, mutta omasta mielestäni niin esitin ne tärkeysjärjestyksessä. Niin, terve vaan munkin puolesta, eli Kimmo Erkkilä, Linker Oy:stä, ja meidän liiketoiminnan kehitystä. Aikaisemmin olen ollut perustamassa yritystä ja toiminut toimitusjohtajana viime kesän asti. Ja me ollaan saatu yritys sellaiseen vaiheeseen, että meillä on tuotanto käynnissä, sähköbusseja valmistetaan tällä hetkellä Sastamalassa, niitä menee Turkuun, Tampereelle ja Kööpenhaminaan. Ja itse asiassa, että miten me vastaan tuohon kysymykseen, niin kyllä me tarjotaan ratkaisua, jolla pystytään käytännössä poistamaan lähipäästöt kokonansa ja energian valinnasta riippuen CO2-päästöt minimoimaan tai myöskin viemään nollaan. Ja nyt sitten, jos ratkaisua ajattelee tänä päivänä kaupunkibussien tapausta, niin näissä tapauksissa lähipäästöt korostuu merkittävästi. Ja koska sähköbusseissa tai busseissa yleensä energian hinta ja energiakustannukset
on korostuneet ajoneuvon kokonaiskustannuksissa, niin siellä on myös potentiaalia hakea säästöjä sähköbusseilla. Eli pystyisin tässä hetkessä lupaamaan Tampereen kaupungille esimerkiksi, että nykyisellä budjetilla ja alle sen pystytään sähköistämään koko joukkoliikenne, tarkoitan bussiliikennettä, ja myöskin parantamaan palvelunlaatua. Joo, ja Jaakko Steina, edustan Tampereen yhdyskuntalautakuntaa, eli politiikkaa tässä tilaisuudessa. Leipätyö pohjautuu enemmänkin internet-teknologiaa ja näin, mutta meillä politiikan puolella yhdyskuntalautakunnassa pyritään tekemään ehkä Mikan työtä sellaiseksi niin kuin hyödyllisemmäksi ja kannattavammaksi, eli pyritään maankäyttöä tekemään siihen suuntaan kaupungista tekemään mukaisesti, että luodaan edellytyksiä joukkoliikenteelle, mutta myös muulle kestävälle liikenteelle, pyöräilylle ja kävelylle mahdollisimman suosituksi Tampereen alueelle, jotta sitten tämä kestävä liikkuminen olisi mahdollista ja meidän yhdyskuntarakenne ei joutuisi niin paljon autoliikenteen varaan ehkä rakentumaan tulevaisuudessa. Joo, että sen verran voisi tässä vielä sanoa, että mikä ajaa meitä puuhun on päästöjen vähentäminen. Ei se, että millä ratkaisulla se tehdään. Ja esimerkkinä vaan, että kohtaamme joka päivä 600 000 asiakasta meidän liiketoiminnassa. Ja heitä me itse asiassa palvellaan. Ja esimerkiksi Norjassa asennetaan traditionaalisen polttoaineen asennille tänä päivänä. Sähköautojen latauspisteitä, jotta voimme yrittää meidän asiakkaiden tarpeita. Ja toimitaan tämmöisessä avoimessa ympäristössä, että tämä Energy Outlook on esimerkki. Se on meidän strategian kulmakivi. Me ei yksin tätä maailmaa muuteta. Me emme tee juhlallisia sopimuksia, mutta jos jonkun liiketoiminta istuu meidän liiketoimintaan, niin me ryhdymme tekemään yhdessä töitä. Ja itse asiassa meillä on tärkeää toivottaa kaikki yhteistyökumppanit tekemään meidän kanssa työtä tulevaisuuden hyvin yksinkertaisesti. Kiitoksia. Tässä tuli aiemmin jo sanoin, niin ollaan just katsottu sitten, että minkä tyyppistä muutosta tutkijoiden näkökulmasta tarvitaan, niin ei pelkästään liikenteessä riitä se, että vaihdetaan yksi polttoaine toiseen, vaan tarvitaan tämmöistä kokonaisvaltaisempaa systeemistä ja rakenteellisia muutoksia. Eli ne keinot, mitä me tutkijoiden näkökulmasta tarvitaan, niin on liikenteen sähköistämistä aika rajulla tavalla. Sitten pitäisi saada nämä ihmisten palvelut, nämä ovelta ovelle ketjut kuntoon tämmöisillä uusilla liikennepalveluilla. Sitten tietysti tarvitaan kaavoitusta ja kaupunkisuunnittelua, julkisen kevyen liikenteen kehittämistä. Ja sitten niiden lisäksi niin kyllä vielä sitten näitä uusiutuvia energian perustuvia polttoaineita. Eli siis kaikki nämä tämmöiset keinot tarvitaan. Ja sitten katsotaan, että miten se siirtymä, niin, ja miten tämmöisestä hyvin niin kuin sitkeästä nykyrakenteesta, miten siitä päästään siirtymään näihin uusiin, niin on se, että tarvitaan todella paljon valtion sekä kuntien taholta niin tätä ohjauskeinoja, ohjausta ja myös taloudellisia ohjauskeinoja, uusia sääntöjä näin. Niin nyt tulee tämmöinen oikein kysymys rypäs, niin voitte itse sitten vähän omasta näkökulmasta valita, että mihin haluatte vastata, että mitä mieltä olette niin tästä tutkijoiden viestistä noin ylipäänsä, ja nyt kun meillä on nimenomaan keskustelussa ihan konkreettisena pisteenä tämä Tampere tänään, että miten tämä iso liikennemurros niin kuin Tampereella konkretisoituu, niin mitkä on niitä teknologioita ja ratkaisuja, joita erityisesti Tampereen tapauksessa tarvitaan sitten seuraavan 30 vuoden aikana, että päästöt saadaan nollaan, ja mitä ohjauskeinoja tarvitaan, että tämä muutos etenee. Niin ehdottaisin, että jos Tampereen kaupungin edustajat niin vastaisivat ekana, ja sen jälkeen yritysten edustajat saa jatkaa siihen. Jos mä vaikka aloitan kaikki kädessä sopivasti, niin ensinnäkin joo, tähän ensimmäiseen kysymykseen on helppo vastata, että ollaan samaa mieltä kuin tutkijat, sikäli tarvitaan laajaisia monenlaisia keinoja. Mitä se Tampereella tarkoittaa, niin tässä itselle tulee mieleen oikeastaan kaksi asiaa, eli tämmöinen Tampereelta maailmanen näkökulma ja sitten toisaalta Tampereen sadan näkökulma. Et esimerkiksi itse tulin tuossa viime viikolla Lontoosta keskellä yötä ja matkaketjuni Helsinki-Vantaalta Tampereelle oli sen tyyppinen, että Paulun bussi oli täynnä, jolloin otettiin taksiporukalla
Tampereelle ja tavallaan meidän matkaketju siinä vaiheessa ajautui semmoiseen pisteeseen. Eli tavallaan siinä mä näen tulevaisuudessa sen, että tämä meidän Tampereen Helsingin kasvukäytävän, niin kun, jossa on hyvin paljon kuluttajia, hyvin paljon yrityksiä, hyvin paljon maksukykyisiä kuluttajia, niin siinä tavallaan tämmöinen niin matkaketjuajatus ja tämä niin kun, paljon puhuttu mobility as a service -malli on varmasti järkevä. Tavallaan se, että mitä kautta mä menen sitten niin kun maailmalle, niin, ja että se tulee tehokkaasti ja ympäristöystävästi hoidettua, niin tavallaan siinä palveluvuodessa se tulee ottaa huomioon. No mitä sitten Tampereella, jossa tavallaan tulee musta vastaan hyvin voimakkaasti tämmöinen niin kuin hajautuneen yhdyskunnan ongelma, eli se, että meillä on huomattava määrä luotua infrastruktuuria ja niin luotuja asuinalueita, jotka osa sijaitsee hyvin kaukana palveluista, osa lähempänä, niin siinä oikeastaan ei muu auta kuin se, että meidän niin kuin tulevissa ratkaisuissa luodaan tavallaan maankäytön edellytykset siihen, että rakennetaan siihen niin kuin jo olemassa olevien paikkojen väliin, jolloin me saadaan kuluttajia, asiakkaita ja sitä kautta myös palveluita ja sitä kautta myös palvelun tarvitsijoita tähän liikennepuoleen, jolloin sitten luodaan edellytyksiä siihen, että voidaan ottaa käyttöön sitten näitä kestävämmän liikkumisen palveluita ja esimerkiksi pyöräily, mutta myös joukkoliikenne tulee tässä kysymykseen. Ja silloin kun on tarpeeksi kuluttajia tämmöisille niin kuin kestävän, niin kuin aidosti kestävän liikenteen käyttäjille, niin meillä on myös mahdollisuus luoda esimerkiksi nopeutusaikataulussa sähköautoverkkoa ja tämmöisiä yhteiskäyttöautoverkkoja vastaavia, joissa sitten löytyy kuluttajia ja käyttäjiä sellaisesta ihmisestä, joka muuten käyttää vaikka yhteyttä joka päivä. Saanko muuten sinutella panelisteja? Kiitoksia. Eli Mika, ole hyvä. Joo, tuo Jaakko tuossa jo tyhjensi tämän aika hyvin, mutta joo, se on selvä vastaus, että keinovalikoima on laaja, mitä tarvitaan. Ja kuntien ja se valtiinkin ohjaustoimista voisi oikeastaan kaksi esimerkkiä kertoa, että meillä Tampereella niin meidän päättäjät päätti vuonna 2005, että tämmöinen joukkoliikenteen aika voimakaskin ja useamman vuosikymmenen jatkunut lasku, niin se vaan pysäytetään ja käännetään nousuun ja sitten mentiin keinopuolelle, että tehtiin pieniä ja isoja toimenpiteitä, mutta tänä päivänä meidän maankäytön pelisäännöt menee niin, että maankäyttöä kehitetään vain hyvien joukkoliikenneväylien varteen. Ja kuinka ollakaan, niin kun 2005 tehtiin tämä diili, että joukkoliikenne nousuu, niin se vuosi 2005 on tällä hetkellä Tampereen historian alhaisin joukkoliikenteen käyttövuosi. Eli sillä ohjauksella on joukkoliikenne saatu nousuun ja eikä nyt vaikka virkani puolesta mielellään puhun joukkoliikenteestä paljon, niin kyllä tämä kevyt liikenne on myös ihan keskeinen, että rakennetaan tiivistä kaupunkia, jossa asioita pystytään hoitamaan kävelemällä ja polkupyörällä. Se on ihan keskeistä. No sitten tämä, miten valtio meitä voisi tässä isossa murroksessa ohjata, niin minusta sekin on hyvin liikkeellä, että me tarvitaan tämä liikkuminen palveluna konsepti eli maas. Ja toisaalta se vaatii vahvaa kuluttajakäyttäytymisen muuttumista. Mutta se vaatii myös vahvoja lainsäädännöllisiä toimenpiteitä. Lakihan on aina vain pelisääntö, miten eletään. Ja siinä mielessä niitä pelisääntöjä on syytä kirjoittaa uusiksi. Ja tästä nyt esimerkkinä vaikka liikennekaari. Eli siellähän on taustalla hyvin vahva maasvisio, jota varmaan kukaan tässä salissakaan ei voi sanoa, että se on huono visio. Mutta ymmärrän ne mielipiteet, että toteutuuko se niin kuin vuosien kuluessa vai vuosikymmenen kuluessa, niin se on ehkä se keskustelun aihe. Mutta visiona hyvä ja vaatii niin vahvaa ohjausta. Joo, miten ne yrittäjät haluavat kommentoida, kukaan? Elias. Kiitos. Ja kiitos hyvistä kehuista maasvisiolle. Itsekin olen LVM-konseptina ollut sitä aikoinaan muovaamassa. Ja tämä on oikeastaan hyvä aasinsilta tähän, mitä Karoliina tässä aloituksessa sanoi. Että meillähän on niin kuin liikenteeseen liittyen, nimenomaan autoiluun liittyen, kolme megatrendiä. Eli meillä on tämä automatisaatio, niin että auto tulee ajamaan itse. Sitten meillä on palveluistuminen, jossa tämä maas-teema on yhtenä. Ja kolmantena on tämä käyttövoimamurros, jota kutsutaan muissa maissa sähköistymiseksi. Mutta Suomessa tämä on siis vain käyttövoimamurros. Ja mitä tämä sitten tarkoittaa? No jos me ajatellaan tätä vaikka joukkoliikenne näkökulmasta, niin joukkoliikenne myöskin tavallaan polarisoituu kahteen pisteeseen. Eli
runkoyhteyksiin, joilta odotetaan yhä enemmän parempaa palvelutasoa, isompia massoja ja tavallaan asutus keskittyy näiden runkoyhteyksien varsille. Ja sitten toisaalta sitä toista päätä paikkaa, nimenomaan kutsuohjattu liikenne yhä vahvemmin, se ei tarkoita pelkästään tämmöisiä erilaisia matkaketjuja, vaan se tarkoittaa yhtä lailla Uberin kaltaisten taksien toimintamallien kaltaisten uusien mallien tulemista tähän markkinaan. Ja jotta tämä olisi tavallaan perusteltu ja jotta tällaisella kutsuohjatulla liikenteellä olisi myös niin kuin päästö- ja ilmastoympäristön näkökulmasta oikeutus, niin se edellyttää tietysti, että tämä tapahtuu sähköllä. Toinen asia, minkä haluaisin nostaa esille, kun me puhutaan jatkuvasti siitä niin kuin joukkoliikenteen saavutettavuudesta ja kävely ja pyöräily ja tämmöistä asioista. Mulla on 75-vuotias äiti, joka ajoi niin pitkään autoa, kun hän pystyi ajamaan, koska hän on erittäin huono liikkumaan sairaustaan johtuen ja se, että miten hän ylipäänsä pystyy elämään, säilyllistä elämää kotona, on ollut alun perin kiinni pitkälti siitä, että hän pystyy liikkumaan omalla autolla ja seuraavassa vaiheessa, että hänen kotinsa eteen päästään autoilla, yksityisautoilla, perheenjäsenten autoilla, ystävien autoilla, taksilla ja niin edespäin. Eli on erittäin suuri virhe, jos me kuvitellaan, että tämmöiset pienet pikkuauton tai pikkubussin kokoiset välineet poistuvat markkinasta, niiden käyttö tulee lisääntymään ja väylät ja rakenteet pitää luoda sellaisiksi, että niillä on myös käyttömahdollisuus. No sitten neljäs teema, sori tulee vähän pitkästi, on tämä, että kenen pitää tehdä ja mitä, me puhutaan visioista ja rooleista ja siitä, että mitä tehdään. Niin tässä on oikeastaan niin kuin kolme toimintamallia tässä Mobility as a Service, sama koskee vaikka sähköautojen latauspalvelua. Eli yksi on se, että isot kansainväliset yhtiöt tulee ja vietä markkinaa. Tällainen winner takes all, Google tulee ja panee palvelut pystyyn ja niin edespäin. Me annetaan sinne mahdollisuus. Toinen malli on se, että julkinen markkina vietä. Eli me päätämme, me kaupunki, me valtio, että me tehdään tämä. Ja se on tosi huono malli myös. Se on niin pois markkinasta ja se ohjaa markkinaa väärin. Ja sitten tämä kolmas malli, jota me vahvasti tuetaan, on tämmöinen ekosysteeminen malli, jossa valtio ja kuntien tehtävä mahdollistaa ja erilaiset toimijat sitten voi toimia tämmöisessä markkinassa mahdollisuuksien mukaan yhteiskäytössä standardien ja pelisääntöjen puutteessa. Ja mä luulen, että liikennekaarikin tähän lähtee. Tätä kautta Tampereella on niin kuin neljä roolia, jos näin ajattelee. Eli on tämmöinen luvittajan rooli, esimerkiksi sähköautojen latauspisteiden, kaikille toimijoille lupia kiireesti, mutta älkää rakentako niitä itse. No kakkosrooli on sponsorirooli, eli rahoittakaa. Se on niin tärkeä. Eli jos halutaan edistää, niin rahoitetaan alkuinvestointia, mutta ei operoida itse. Ja sitten kolmas on hyödyntäjä edelläkävijä, sähköbussit, tässä tosi hyvä esimerkki. Kaupunki voi niin itse lisäjärjestelmissä, mitä julkisesti tehdään, niin ottaa tämän roolin. Ja neljäntenä sitten, niin kyllä voi tehdä konkreettisia edistämistoimia, jotka ei ole rahasta kiinni. Pysäköintietuuksia, paikkoja sähköautoille oikeaan paikkaan. Bussikaista. Hämeenkadun päädyssä on kuulemma semmoinen bussikaista, joka haluttaisi yksityisautoille takaisin. Annetaan samaan sähköautoon. Tämmöisiä mahdollisuuksia lukemattomia. Eli tässä pitkästi mun mielestä. Onko Kimmolla kommenttia tähän? No sanotaan, että viisaita sanoja monesta suunnasta ja tulevaisuus tulee muuttumaan automatisaation kautta. Ja tavallaan meidän kannalta tietenkin me ollaan nyt fokusoitu yhteen tuotteeseen ja yhteen segmenttiin, että mä näen potentiaalin ja automatisaatiokin meillä on kyllä roadmapissa, mutta tällä hetkellä meillä on fokus enemmänkin siinä, että kun liikutaan, puhutaan nyt sitten runkolinjasta tai syöttöliikenteestä, niin me pyritään optimoimaan nimenomaan sitä liikkumismuotoa sitten siinä kohtaa, että niihin niin kun en pysty kauhean paljon antamaan siihen liikenteen suunnitteluun ja mun mielestä asioita tehdään sillä puolella oikein. Ja meidän kannalta taas sitten, jos miettii yrityksenä, että mikä meille olisi tärkeää, niin tietenkin nämä referenssit ja sitä kautta markkinan muodostuminen. Ja mun mielestä se on hyvä asia, että Tampereella ollaan menossa sähköbusseihin ja noin strategiassa mukana ja suunnitellaan tulevaisuutta niihin uusiin mahdollisuuksiin liittyen. Ja sehän antaa teollisuudelle signaalia markkinoiden kehittymisestä ja mahdollista investointeja ja jossain kohtaa myöskin sitten niiden referenssien hakemisen. Ja oikeastaan se, mitä siinä puolessa voi sanoa, niin ei muuta kuin täysiä vaan eteenpäin ja päätöksiä tehokkaasti ja skaalaa ylöspäin ja riskinottoa. Mutta muuten niin mun mielestä suunta on kyllä ihan oikein. Jari. Joo, tämmöinen niin kuin yrityksen näkövinkkelistä on aika niin kuin yksinkertainen yhtälö sinällään, että
julkinen taho mahdollistaa. Me teemme investointeja yksinkertaisesti sillä perusteella, että se liiketoiminta on kannattavaa. Ideoita on paljon, jos ne on kovin monimutkaisia ja vaikeasti toteutettavissa tai se maali on kaukana, tavoite ei ole selkeä, niin niihin on vaikea yrityksen sitoutua. Se on ehkä yksi sellainen niin kuin haaste tässä tulevaisuudessa, jossa digitalisaatio ja vääjäämättä erilaiset toimijat tulee, enkä pelkään mitään Googlea enkä muita mahdollista. Varmaan muuttuu siihen suuntaan, että aikaisemmin tehtiin paikallisesti. Sitten Suomi oli väestölukennettana Pohjoismaat. Tulevaisuudessa se on maa-alue. Nämä ajatetaan murtuun. Ja palvelu on se meidän näkövinkkelistä on asiakkaille. Ja jos meillä on luontainen rooli, niin me ollaan mielellään mukana. Paljon asioita on mietitty ja oltu miettimässä, mutta aika harva niistä on konkretisoitunut tämmöisenä liiketoimintamahdollisuutena. Ja aina välillä se tavoitekin on hukassa. Vähennetäänkö päästöjä vai mitä tehdään? Tehdäänkö jostain asuma-alueesta niin kuin mielenkiintoinen silleen päin mielikuvaa, mitä ollaan rakentamassa? Joo, tässä tilaisuudessa aikaisemmin on noussutkin esiin tämä, että tässä kyse ei ole pelkästään just päästöjen vähentämisessä, vaan tässä on niin kuin todella iso liiketoimintapotentiaali. Puhtaiden ratkaisujen markkinat kasvaa globaalisti todella paljon ja Suomessa olisi paljon osaamista ja yritykset tällä sektorilla niin aika lailla korostaa yhteen ääneen, että tarvittaisiin just näitä kotimaan referenssejä siihen, että voisi päästä paremmin tähän vientiin kiinni. Niin Tampereella on muun muassa tämmöinen hieno sähköisen liikenteen strategia. Tässä kuultiin, että on paljon hyvänsuuntaisia toimenpiteitä liikkeellä, niin kysyisin nyt Tampereen kaupungin edustajilta, että millä tavalla tämä suomalaisten niin kuin cleantech-yritysten ja palveluntarjoajien tämä liiketoiminnan edistäminen on fokuksessa, että onko se yhtenä näkökulmana teillä mukana? Voisiko Mika vastata ensin ja sen jälkeen Jaakko? Joo, totta kai se on meillä yksi tärkeä lähtökohta ja me on aikanaan, enää muistaisi vuosia, mutta sitten on aika kauan aikaa jo toiminut tämmöinen verkosto ITS Factory, jossa on alan toimijoita ja sieltä on matkan varrella tullut erilaisia suunnitelmia ja pilottejakin on käynnistetty. Ja tietysti siis se on ilman muuta, mä voisin oikeastaan nyt semmoisellakin esimerkillä lähestyä, että täältä sähköisen liikenteen strategiasta niin havaittiin se, että se nopea askel, mikä me voidaan ottaa, niin me voidaan ruveta sähköistämään joukkoliikennettä. Ja meillä nyt ensi kuussa niin alkaa todennäköisesti ensimmäisenä Suomessa, niin Kimmo voi kohta kommentoida. Ensimmäisenä Suomessa niin alkaa tämmöinen kokonainen joukkoliikennelinjan liikkuminen sähköbusseilla. Toki meillä on vanhat johdinaulut, mutta siis ladattavilla. Ja tämä idea lähti sieltä ja kyllä mä tässä julkisesti uskallan tunnustaa, että meidän rohkeus lähtee tämä sähköbussihanke viemään eteenpäin, niin kyllä tuolla Kimmon firmallakin oli iso merkitys, että he käyvät niin kuin kertomaan omaa näkökulmaansa ja asioista keskusteltiin liki vuoden päivät ja sitten tullaan tähän julkisen toimijan rooliin. Sitten loppupeleissä, niin kun me lähdetään niitä toteuttaa, niin mä nyt sanon sen vaan näin tylsästi, että me joudutaan sitä hankintalakia kuitenkin noudattaa. Ja tässä meidän sähköbussihankinnassakin, niin toimittiin sitten niin kuin havaittiin, että jaha, täällähän on markkinat jo, että tää ei ole enää mitään tuotekehitystä, vaan sähköbusseja myydään. Ja yhdessä toimialan kanssa käytiin markkinavuoropuhelu sitten siitä, että näitä sähköbusseja, että minkälaisilla papereilla nyt ala haluaa, että näitä hankitaan ja kaikilta kysyttiin tasapuolisesti ja tilaisuuksia pideltiin ja siitä sitten kisa käyntiin ja sen jälkeen kun kisa laitetaan käyntiin ja ne tarjoukset saadaan, niin siinä on, se on ihan mekaanista hommaa katsoa, että kuka se voittaa. Et siinä kohtaa ei saa tietenkään suosia paikallista,
Mutta tämä nyt oli tämä tylsä ja ehkä huono merkki, josta on aika paljon tullut pyyteitä, että miksi sitä sähköbussia Tampereelle ei toimittanut paikallinen toimija. Mutta tuossa oli lähinnä se selitys, että kun sen kisa voitti sitten puolalainen toimija, niin ne tulee nyt sieltä. Mutta toi on hyvä tietysti muistaa, että ei tämä siihen jää, että nyt me uskalletaan nähdä tämä tilanne niin, että vuonna 2040 Tampereella ei ole enää yhtään diesel-linja-autoa, vaan ne toimisi kaikki jo silloin sähköllä. Eli vuonna 2025 tulee viimeinen diesel-auto Tampereelle tämän vision mukaan. Ja nyt sitten niin paikalliset kuin kaikki muutkin toimijat tietää tämän ja toivottavasti kehittävät tuotteitaan niin, että pärjäävät kilpailussa, mutta kilpailu on reilua ja tasapuolista. Kiitoksia. Mites Jaakko, miten tamperelaiset poliitikot näkee tämän cleantech-liiketoiminnan edistämisen? Niin no, mä toivon kaikissa yhteyksissä, että en edusta tamperelaisen politiikan koko kuvaa, vaan omaa näkemystäni. mutta noin niin kuin yleisesti ottaen, komppaan Mikaa tässä sikäli, että mä haluan, että Tampere on edelläkävijä ja ollaan niin kuin esimerkiksi, ja siinä että markkina on globaali, niin siinä edelläkävijä, että sanottiin aiemmin järjestelmämmin, että tavallaan nyt nykyään markkina on globaali, että tavallaan ei niilläkään referenssillä ole mitään arvoa, jos me tehdään niin kuin tämmöinen Suomen referenssi, vaan sen pitää olla sellainen, että ympäri maailmaa ja vähintään EU:ta pitää olla noissa osallistua kilpailuihin, ja sitten tavallaan sellaiselle kotimaisellekin toimijalle arvoa, jos se menestyy Tampereella, niin voisi sanoa, että tämä oli reilu kilpailu. Ja tässä niin kuin oli ympäri Eurooppaa, ja nyt niin kuin voidaan ajatella, että tässä niin kuin on se referenssi niin hyvä, että sitten sä voit pärjätä myös muualle. Että tavallaan se siinä pitää olla, että sillä tavallaan semmoisella niin kuin kotoisesti pelatulla referenssillä niin kuin kärjistetysti ei semmoista harrasta, mutta niin kuin meillä ylipäänsä, mutta tavallaan sille arvoa, että tavallaan ja siihen luoda mahdollisuuksia sitten osallistua mahdollisimman hyvin, niin se on musta se kaikkein tärkein puoli. Ja se antaa musta sitten myös sitten, että Suomesta uskalletaan sitä tehdä muualla maailmaa sitten kilpailuihin mukaan. Niin, että pääsee näihin kilpailuihin täällä, niin sitten voi osallistua jossain muualla sitten kilpailuihin myös niille markkinoille. No toinen puoli sitten tässä musta se, että luodaan avoimesti näitä niin kuin meidän esimerkiksi mitä jo Tampereen joukkoliikenne tekee, että esimerkiksi yhteinen juttu, niin avataan näitä meidän dataa ja rajapintoja avoimesti kaikille alustoille. Esimerkiksi sinne Googlelle ja muille, jotka sitä pystyy hyödyntämään niitä omassa liiketoiminnassa ja sitten taas Googlen ekosysteemissä toimit voi hyödyntää niitä taas omassa toiminnassaan. Niin se on toinen sellainen tärkeä puoli, mitä Tampere voi tehdä. Tarjota tämmöisen alustan, mitä sitten kaupalliset toimijat, isot ja pienet, voi hyödyntää. Joo, miten yrittäjät haluavat kommentoida tätä Tampereen ja muutenkin kuntien toimintaa tällä kentällä, niin ole hyvä Jari. Joo, totta kai kunnat, kaupungit on avainasemassa ja itsekin liittynyt paljon, että millä lailla ihmiset saisi niin jättää ne yksityisautonsa jonnekin radan varteen tai bussipysäkin viereen. Ja kyllä se niin suunta mun mielestä niin aika selvä, että en itse esimerkiksi niin Helsinkiin enää meidän omalla autolla ja siinä on kaksi syytä. Niin yksi, että sen oman auton parkkeeraus on tehty niin kalliiksi. Toinen, että siellä ajaminen on niin hankalaa, ettei kannata mennä. Ja se on niin tämmöiset asiathan sitten aika raadollisia niin asioita. Ja toisaalta tähän edelliseen kommenttiin niin viitaten, niin tässä maailmassahan käydään kilpailua siitä asiakkaan, kutsutaan vaikka sielusta sitten. Ja mitä palvelua sinä voit tuoda sille asiakkaalle. Ja energia ja liikkuminen on yksi osa-alue ja ihmiset tarvitsee rahaa silloin tällöin. Ja se on niin tämä monimuotoistuu, jos tulee erilaisia toimijoita mukaan. Ja se haastehan on yrityksen kannalta, että on hyvin tämmöinen sirpaloitunut. Tämmöisissä demohankkeissakin usein se niin haaste on, että miten soveltaa sitä oppia siinä tulevaisuuden liiketoiminnassa, jota sinun pitäisi kehittää ja skaalata se 100 miljoonan euron luokkaan tai miljardiluokkaan. Koska ettei se jää vain tämmöisiksi demoiluksi, joka päättyy sitä noin. Se on niin kuin se suurin haaste näissä yleensä. Haluaako Kimmo, Elias kommentoida? Joo, täytyy kommentoida sen takia, kun tässä ruodittiin sitä käytyä kilpailukierrosta nyt ja meidän tappiota puolalaiselle, niin siihen liittyen niin
mä näkisin sen kuitenkin erittäin tärkeänä, että tänne tosiaan ne markkinat syntyy ja meidän kilpailija nyt on täällä, niin täällä kuitenkin mennään eteenpäin ja toivotaan, että mahdollisimman pian päästään seuraaviin vaiheisiin ja päästään sitten uusiin kierroksiin ja silloin tulee uusia mahdollisuuksia. Ja sitä kautta tavallaan asia kuitenkin menee oikein. Ja yksi kilpailu hävitään. Tampereella meidän tarjous ei ollut niin hyvä verrattuna. Tässä Turussa otettiin murska voitto verrattuna kilpailijoihin, että se on aina vähän niin ja näin, että ne on jokainen kierros erikseen. Elias. Joo, kiitos. Mielenkiintoinen juttu, tuossa puhuttiin, mitä kaupunki tekee, mitä kaupunki voi tehdä, mitä regulaattori voi tehdä. Niin ylipäänsä niin kuin, mitä kevyempi regulaatio on ja mitä ketterämmin annetaan lupa silloin, niin kun ei ole varmaa suuntaa, sitä enemmän se suosii nimenomaan pieniä ketteriä yrityksiä. Ja siitä mä oon kyllä vähän eri mieltä, että Suomeen tarvitaan enemmän miljardiluokan yrityksiä. Mun mielestä Suomeen tarvitaan erityisesti enemmän 10-100 miljoonan yrityksiä, koska niistä sit voi kasvaa isompia, vaikka ei kasvaiskaan. Niin se on se ryhmä, joka niin kuin nopeiten kasvaa, eniten työllistää ja eniten niin kuin yhteiskunnalle hyödyksi. Eli miten luodaan pienille yrityksille mahdollisuuksia, se on se aivan keskeinen juttu. Että on selvää, että tiettyjä uusia juttuja pitää tukea. ST1 kipporaa isoa reikää tuonne Espooseen ja siihen energiatukeen on saatu useampi miljoona. Se on perusteltua, se on teknologiariski, jota kannattaa tukea niin, että tämmöisiä kokeiluja syntyy. Mutta sitten kun puhutaan yritystuista ja yritysten rahoituksista, mistä energiasektorit paljon puhutaan, niin mä oon aina itse sanonut sellaisen nyrkkisäännön, että jos liikevaihto tai investoinnit uuteen teknologiaan on yli 50% yrityksestä, niin silloin se on semmoinen, jota kannattaa tukea. Et se on niinku, jos ei muuta tiedä, niin tämä on helppo nyrkkisääntö, eli nopeasti kasvavia teknologiayrityksiä kannattaa tukea, koska se tuki tuskin paljon hukkaa. Ja vielä ehkä kolmantena, kun tästä liikenteestä puhutaan tuesta ja rahasta, niin mikä ehkä on tässä jäänyt sanomatta, että tähän asti on liikennepalvelu on koettu julkiseksi palveluksi, mennään bussilla tai taksi Suomessa määritellään julkiseksi palveluksi. Ja se on se isoin muutos, mikä tulee muuttumaan. Siitä tulee yksityistä ja siitä tulee bisnestä pääosin. Runkolinja varmaan säilyy pitkään julkisena, mutta en usko, että autonomiset fliitit tulee olemaan kaupunkien ja valtioiden omistuksessa. Kyllä ne tulee olemaan assettibisnestä niille, jotka ne omistaa, ja sitten palvelubisnestä niille, jotka operoivat, ja luultavasti nämä kaksi on eri. Joo, mä oon kuullut, että noin 300 euroa menee periaatteessa henkilöltä kuukaudessa nyt nimenomaan tähän liikenteeseen, ja tämä 300 euroa, niin se tulee jakautumaan tulevaisuudessa aivan eri tavalla kuin nyt, että liikennesektorilla on näköpiirissä tuottavuusloikka, ja sitten myös ihan täydellinen sen niin kuin tulojaan muuttuminen. Se tulee olemaan aikamoinen bisnesmyllerys. Oliko tähän? Joo, tähän vielä nopeana kommenttina, että liikenteen energia kuuluu tähän samaan myllerykseen. Että siinä missä auto plus polttoaine on tällä hetkellä niin, että auto on 20% ja polttoaine 80%, jos mietitään koko elinkaarta, Suomessa tämä verotus vähän hämää tätä kuvaa. Niin tulevaisuudessa se maailma tulee olemaan niin, että 50% on ehkä se ajoneuvo ja toinen 50% on digitaalisia palveluita, jotka sisältää myös energiaa, joka pääosin on varmaan sähköä. Mennään nyt vielä ihan tähän niin kuin konkreettiseen Tampere-keissiin. Niin, ilmastopaneelin liikennetutkimuksen mukaan niin henkilöliikenteestä suurin osa päästöistä syntyy näistä alle 5 kilometrin niin kuin kauppa- ja asiointimatkoista, mutta sitten todella suuri osuus 5-50 kilometrin näistä työ- ja opiskelumatkoista. Ja mä kuulin, että Tampereen seudulla nimenomaan tämä jälkimmäinen olisi keskeinen, että on paljon tämmöisiä pieniä kuntia Tampereen ympärillä, josta sitten tosi paljon tavallaan pendelöidään henkilöautoilla tänne näin, niin jos tähän ajatellaan sitä, että miten saadaan ne ovelta ovelle ketjut kuntoon tämmöisellä palvelulla, niin onko tämä ongelma tosi niin kuin Tampereen tapauksessa, ja onko tähän niin kuin mitä suunnitelmia Tampereella on? Haluaisitko Mika ensin kommentoida? No joo, eli puhutaan sitten niin sanotusta seutuliikenteestä, niin tietysti se, että me nyt ollaan 6 vuotta jo seudullisesti järjestetty tämä joukkoliikenne, niin siinä on tietysti ideana se, että me pystytään tämän
seutuliikenteen määrää ja palvelutasoa kasvattaa. Meillä on osassa suuntiin niin tuo valtion rataverkko ehkä apuna, että siinä meillä on vielä yksi selkeä kehitystetti, että saadaan tämä lähijunaliikenne mukaan Tampereellakin tähän palettiin. Mutta sitten tuo on tosiaan hyvä havainto, että niiden ihmisten pitää päästä siellä kehyskunnissa sitten sinne asemalle ja tulisiko siinä sitten nämä tulevaisuuden maaskonseptit, että joku järjestelisi niitä kyytejä sinne liityntäasemille, toki niin, että kunnat voi tehdä niitä liityntä pysäköintipaikkoja, että pääsee nyt ekassa vaiheessa omalla autolla sinne asemalle, mutta joo, mä voisin periaatteessa uskoa, että maas tulee ja auttaa tässäkin, mutta siinä on vähän se ongelma, että ne meidän naapurikunnat on sitten kuitenkin aika pieniä, se markkina on pieni. Et tässä Elias juuri oikein sanoi, että tämä maas tuo tähän nyt sitten paljon bisnesmahdollisuuksia, mutta varmaan niitä on enemmän täällä kaupungissa, missä asuu väkeä. Mä ihan kanssa allekirjoitan ton, että kun nyt me Tampereen kaupunkiseudun meidän toimesta, niin tuosta heittona heitän, että meillä on noin 50 eri joukkoliikennelinjaa, millä liikennöidään, niin mä olisin tosi tyytyväinen, jos maasin jälkeen olisi vähän alta 20 se meidän roolia ja joku muu hoitaisi sen lopun. Jaakon oli. Niin, mulla on tässä ehkä se, että mä en näe mitään syystä, miksi meillä voisi olla tietyssä määrin eurooppalaista kehitystä, että kun Suomessa puhutaan liityntäpysäköinnistä, niin puhutaan aika usein itse asiassa tulee mieleen, että ihmiset ajaa niin kuin autolla niin kuin siihen johonkin niin joukkoliikennepisteeseen ja siitä ottaa joukkoliikennevälineen. Kun sitten tavallaan, että jos ei istuta autoa, niin kyllä sitten ehkä halutaan ajaa sinne Helmantaan tai Tausselle tai mitä meidän suuria työpaikkakeskittymiä onkin, niin käy mielestäni, että mulle näyttäytyy ehkä se, että tässä se maankäyttö, mutta myös esimerkiksi niin kuin vaikka liityntäparkit niin kuin pyörille sun muille. Meidän joukkoliikennepaikkojen yhteyttä. Mitä meillä oikeastaan jo yhden yhtä vielä niin kuin Tampereen semmoista niin kuin todellista eurooppalaista pyöräparkkia. Sellainen kyllä olisi niin mielenkiintoinen nähdä, että meidän runkolinjan parilla näitä esimerkiksi. Tai vaikka esimerkiksi Nokian keskusta, josta on suora raideyhteys sitten Tampereen keskustaan, niin se olisi kauhean hienoa Nokialla semmoinen keskustelupaikka. Onko yrittäjillä nyt tehnyt nopeasti jotain kommentteja vai annetaanko yleisölle mahdollisuus kysyä? Yhden kommentin vaan niin sanoa, että se, Suomessa on näin monta miljoonaa autoa ja sanotaan, että auto jokaiselle, joka omistaa ajokortti, niin siinä on niin mitään taloudellista järkeä. Mutta sehän tässä niin se haaste sitten onkin, että se, että meilläkin perheessä kaksi autoa, niin ei siinä toisessa autossa ole mitään järkeä. Puolet halvemmaksi tulisi ajaa taksilla kaikki ne matkat. Tämä on ehkä semmoinen niin haaste tässä maailmassa sitten, että se auto on pyhä lehmä, se on vapauden vertauskuva. Että tässä tarvitaan, mä oon aina niin kuin miettinyt, että tässä varmaan tarvitaan olla sukupolvi, joka ajattelee maailmasta eri lailla, jotka ei edes hankia ajokorttia. Kaikki nykyään nuoret edes viitsi hankia ajokorttia. Se on ihan turha, jos saa sut keskellä kaupunki ja kaikki palvelut on siellä. Joo, tämmöinen trendihan on jo itse asiassa olemassa. Mika, tässä tulee ytiminen sitten, miksi haluat olla kaikkien tamperaisten poliitikkojen edustajia. Joo, nyt ollaan ihan massin ytimessä ja siihen, että uskotaanko me siihen, että uskotaanko, että me voidaan kuluttajina muuttaa käyttäytymistä niin, että se oma yksityisauto ei olekaan enää se tärkeä juttu. Mielestäni. Joo, nyt olisi mahdollisuus yleisöstä esittää kysymyksiä, onko siellä mielessä herännyt mitään. Ole hyvä. Kommentikalta Eva Roosmeriläinen, luin juuri Twitterissä, että parhaillaan puretaan Sadikan Centerin tolppaa, mikä on mun mielestä niin kuin suuri harmi, koska se on aikamme kuntapolitiikan symboli, joka mun mielestä näitä museoina tuleville sukupolville ovat opettavaisessa esimerkiksi. Ja ehkä liittyen maankäyttöön ja liikennesuunnitteluun, kun olen noita tämä niin Sanikar Center-keissi ja koko tämä ihan kuin pelloille rakentaminen, niin et onko se murros tapahtunut ja et onko joku niin kuin sukupolvipäätöksen tekijöinä niin jo niin kuin lyönyt hanskansa ja lopettaa sen. Elias, ole hyvä. Mä tämmöisen autoilevan espoolaisen koirin, että mulla on tässä jonkinlainen etuoikeus vastata. Eli mä uskon, että
mitä katsoo erilaisia toimintamalleja, niin on selvää, että kaupungithan kasvaa. Sitä kautta, kun kaupungit kasvaa, rakenne tiivistyy, niin sehän on ihan ilmiselvää, että ne mallit myös muuttuu. Eikä semmoista tarvetta ja halua. Eihän kukaan helsinkiläinen lähde automarkettiin Espooseen tai Vantaalle. Tai niitä on tosi vähän verrattuna. Ne on sieltä kehysalueelta ja omakotialueelta niin ihmiset, jotka käy niissä automarketeissa. Mutta varmaan nämä molemmat mallit säilyy. Ja viime kädessä kai se kuitenkin on se markkina, joka se ratkaisee, että jos ne omakotitontit ja omakotit edelleen viehättää ihmisiä, niin silloin myöskin syntyy ja tarvitaan se palvelurakenne. Mut kyllä mä näen ihan samalla tavalla kuin mistä puhuttu, että kaupunkien keskustoissa kyllä ihmiset viihtyy ihan paremmin, mutta se on julmatun kallista olla. Se on myös toinen, että sitä saa aika paljon enemmän neliöitä sieltä vähän kauempaa ja sitten se elämäntapa on erilainen. Lyhyesti palautetaan Tampereelle, että meillä ehkä nyt on muodossa semmoinen, niin kuin, että kaavoitus tulee vähän jälkimmäistä, semmoinen hybridimalli syntymässä, että esimerkiksi Kalevan Prisma, mikä on tavallaan keskustassa, tavallaan kaupunkikeskustan laidalla, mutta hyvin joukkoliikenneyhteyksiä äärellä, ja tulee esimerkiksi ratikkapysäkki. Ja myös yksityisautoja pysäkkiä, kun tavallaan mä ehkä näen, että se kauppa ja Helsingissä on Pasilan tämä triplahomma saman laidan keskittymä. Mä että se kauppa ehkä voi olla vähän semmoinen, että se on niin kuin toisaalta siinä kaupunkilaisen niin liikkumistavan yhteydessä, mutta toisaalta siinä yksityisautoilun yhteydessä. Ja sitten tavallaan mitä sinne kaupunkikeskustaan jää, niin se sitten on enemmän ehkä semmoista viihtymispalvelua, mistä Tampereen vaikka Hämeenkatu niin itäpäässä nykyään antaa ehkä semmoisen esimerkiksi. Että tämä on ehkä mun tämänhetkinen. Joo, ihan omakohtainen kokemus, niin siitä lähtien, kun esimerkiksi Helsinkiin niin lanseerattiin tämä kauppakassapalvelu, niin meidän perhe ei ole oikeastaan itse asiassa niin koommin käynyt enää kaupassa. Että nämä uudet palvelut on kyllä hyvin, hyvin tervetulleita ja sillä tiellä kannattaa jatkaa. Kiitoksia tosi paljon panelisteille. Oikein hyvästä keskustelusta. Anteeksi. Siellä oli vielä joku nopea kysymys. Okei, ole hyvä. Eli nopeasti. Mä toivoisin, että me eletään epälineaarisia aikoja. Eli me kuultiin just Pariisin 29. syyskuuta, kun oli Pariisin autonäyttely, tämä moninkertaistuu tämä sähköautojen valikoima ja 2 vuoden päästä meillä on autonomisia autoja kadolla. Niin nyt voisi ajatella niin, että eletään tässä murroksen niin mukana, ollaan sillä tavalla ketteriä, että esimerkiksi Tampereen osalta vähän kiusuttelen nyt, että tehtäisiin tämmöinen 5-vuotissuunnitelma, katsotaan niin todella tämä tilannekuva, mikä se liikennepuolella on. Jos nyt se raitiovaunun kokonaisinvestointi oli 380 miljoonaa, oli se suurin piirtein näin, niin jos laitettaisiin 4000 euroa per auto jonkinlainen tukimekanismi tai jotakin vastaavaa tehdään, vaikka sen Googlen tai Nissanin tai Volkswagenin kanssa diili, 5 vuoden päästä autonomisia autoja, laitetaan 4 tonnia per auto, niin me saadaan 100 000 autoa. Ja sitten yhtäkkiä se huomaa, että tänne väki tulee katsomaan, miten tämmöinen kaupunki voi toimia autoilla, jos se kuljettaa. Tai jotakin vastaavaa. Mutta tämä liittyy tähän kunnianhimon tason nostoon. Ja 2030 me kuultiin toissapäivänä tämmöisen herran luento, kun Jose Cordero, joka on futuristi, se on hänen tämmöisen NASAn ja Googlen perustamassa yliopistossa, ja se pohtii, että ihme ja tietokone tulee yhdessä. Näitä eksponentiaalisia kun pohtii, niin on itsestään selvää, että minun lapset ei enää itse ajaa autoa. Jotenkin tähän tilanteeseen pitäisi yrittää tarttua, ja nämä massiiviset 500 miljoonaa on hirveä iso raha. Olisiko tähän nyt aivan nopea kommentti, Jaakko? No, ehkä on sellainen, että sen kiinnostava ajatus 17.11. toivottavasti tehdään ratikkapäätös, mutta siinä on se pointti, että siinä se hinta, mikä on raaka investointikustannus 250 miljoonaa ja vaunut päälle, niin sehän on sinänsä 25 vuotta. Että toi tavallaan takaisinmaksuaika tuolla se 4 tonnia per auto, se on 10 vuotta tai mikä se käyttöikä on, että meidän investointikatto voisi paukkua siinä vähän pahasti, mutta tavallaan niin kuin mä en näe esimerkiksi, niin kuin, että valtiolta saatoin ihan hienompi verokeino tehdä. Ja nyt Elias saa viimeisen sanan.
käytössä viisaasti. Kiitos. Ennen kaikkea minusta kysymys on siitä, että samaan aikaan kun meillä on visio, niin meidän pitää nähdä kokonaisuus. Eli tämmöisenä vertailukohtana, niin Espoon metro on maksanut niin paljon, että kaikki espoolaiset olisivat ajaneet ilmaiseksi bussilla seuraavat 30 vuotta ainakin sillä rahalla. Ja kysymys onkin siitä, että se silti hyödyttää sitä yhteiskuntarakenteen kehitystä, se hyödyntää monta yritystä, se hyödyntää kaikkia niin kuin tämmöisiä laaja-alaisesti muita toimialoja myös. Sama koskee sähköautoja ja uusia teknologioita, että rohkeutta ja kokonaisuuksia ymmärtämistä tämä tarvitsee. Aamen. Kiitos paljon panelisteille. Meidän täytyy antaa nyt meidän bändille mahdollisuus tulla. Tämä viimeinen setti. Paljon kiitos.